pelaa sut siihen seinään mömmöks. Noin, ja käydään pistää sua turppaa tällä Soul Reaverillä. Kivasti näin, ja mennään eteenpäin ihan. Katsotaan, minne tää meidät vie. Okei, tää vie meidät... Tää vie meidät veteen. Onks tää, vaihtuuks tää mitenkään tää paikka nyt? Näin, ei kai. Joten seurataan sitä, minne tää tunneli meidät vie, ja toivottavasti jonnekin semmosen paikkaan, minne meidät kuuluu mennä. Katsotaan, pystyykö tästä kulkea läpi, onks tää semmonen? Ei. Mennäs vaikka tähän suuntaan ensin. Toivottavasti tää ei mikään hirveä... Okei, täällä on joku metalliportti. Metalliportit on yleensä merkki siitä, että sinne pitää mennä. Niin joo, kun mä pystyn kiipeä seiniin pitkin. Joten mennään tänne ja katsotaan minne se meidät vie. Toiselle metalliportille. Tai kuitenkin vie meidät pihalle. Sinne järven pohjalle, missä me oltiin alkuun. Sitten mun hirveä tota noin niin... Mikä tää... Kuinka oikeassa voikaan olla? Ei! Mä tiesin, voi juman kautta! Vittu! Selvä, mä tuun takas sit, kun mä oon siellä huoneessa, missä mä olin aikaisemmin. Okei, mulla on täällä taas. Tällä kertaa ei mennä vasemmalle, ei todellakaan mennä. Helvetin peli, kun pisti tollasen... Tommosen perseen siihen, saatana. Vähän vaan otti päähän. No hei, ammutas teijät kaikki. Noin, ja imastaan teijät sitten, ne hukkuu pois tieltä. Katsotaas nyt sitten. Eli vasemmalle ei mennä, eli ainoa oikea suunta, ainoa suunta, minne voisi mennä, on periaatteessa oikealle. Mutta sinne ei hirveästi kyllä päästä. Paitsi, katsotaas, millai tää avaa meille reittejä. Pinnan yläpuolelle. Ahaa, tonne. Taas. Noin. Tosta varmaan pystyy kiipeen ylöspäin tätä seinää pitkin. Jep. Elikkä mennään sinne vaan. Sitä päällä. Onko kai, en mä tiedä. Ahaa, katos. No hei, Razieli, äläs nyt oo tommonen pirun kiitäjä. Mun täytyy tarkistaa muuten yksi juttu. Okei, no niin. Se siitä. Ja sen kestävyydestä. Tää ei näytä hyvältä. Tää ei näytä ollenkaan hyvältä. Ei. Tää on kyllä vittumaisuuksien vittumaisuus. ensimmäinen. Toinen. Kolmas. Neljäs. Okei, ihan kohta. Jees, mä oon ninja. Wow. mä oon ninja. Okei, tapetaan sut ensin. Yes. Ja noin, mitä? Noin. Yes, mutta varmaan kuuluu taas. Noin, tää vie meidät, näyttää kovin ilkeältä paikalta. Varmaan kannattaa tippua tonne alas, koska se vie ilmeisesti takaisin alkuun. Mä oon hirveä. Tää peli alkaa mennä vittumaiseksi. Suoraan sanottuna. Vielä yksi. Ei. Ihan rauhallisesti mennä. Okei, ei nyt yhtään. Täytyy varmaan mennä tonne. Eiks niin? Tosta noin ylös. Okei, mä en keksi mitään muutakaan. Yes. Sitten katsotaan, minne täältä päädytään. Varmaan tonne kallion kielkelle tai tohon torniin, mitä tuolta näkyy. Pitääks mä jatkaa jonnekin toiseen paikkaan? Oliks toisia se, mistä mä menin sisään silloin alkuun?
taas. Jep, se on se, mistä mä menin sisään, eli mun täytyy mennä tohon suuntaan. Luulisin. Okei. Hyppy. Liida. Yes. Mitäs tästä tapahtuu? Se avasi oven meille jossain. No hajuakaan, että missä se ovi on, mutta... Nämä rappusit pitkin kai se tulee selville. Varmaan veteen nää rappuset jo... Ai. Tehdään se vaihto tänne hahmomaan maailman mieluummin näin, koska perhana mä menetin kuitenkin liikaa sitä kestoa. Koska jos sen tekee täysissä kestoissa, niin toi... Mikä tää nyt on? Mä saankin myös täydet kestot tänne. Pääs siihen. Imessä sielu sisään sitä kuitenkin tarvitaan. Noin. Katso taas. Täytyy varmaan loikkii. Jonkin asteista loikkaa tehdä täällä näin. Jep. Mä inhoan tätä kenttää jo. Mä en koskaan pelannut tätä kenttää ja... ihan hyvä syykin sille varmaan voisi olla tässä, minkä takia mä en koskaan haluaisikaan pelaa vittanto sentään tätä kenttää. Noniin. Raziel, lopeta se turbopelleily ja mene nyt saatana sillä lailla, kun pitääkin. Noin. Tää on pirun ärsyttävä kenttä. Tietokoneen ohjaa, niinku näppiksellä tää on erittäin mulvaanista. Ainoa mikä tästä tekisi vielä karseamman olisi se, jos se olisi aikarajallinen. Mä en pystyisi mitään tekemään, koska ohjaaminen on muutenkin vähän hankalaa tälleen. Katsotaan, mitä tapahtuu. Älä sano, mun täytyy taistella bossia täällä. Bossia vastaan täällä. Oi, ei. Mulla ei oo hajuakaan, miten mä tän tyypin voitan. Adapted well to your environment, for one so maladjusted. Do not mock me, Raziel. You of all of us should respect the power bestowed by a limitation overcome. Cain said you would come. You speak with the murderer? You would do well to mind your blasphemous tongue. What more did he tell you? That you would destroy me. I will indeed. But tell me, before I tear your soul from its moorings, do you know what we were before Cain spawned us? Human. Seraphan, Rahab. The antithesis of all we ever believed. Does it matter? We were lost. He saved us. Saved us? From what? From ourselves. Okay. Yay! Tähän meni kivasti jo. Ja koska tää on bossi, niin tää pystyy liikkumaan ilmeisesti veden alla, vai mikä mörkö siellä? Saatana! Tommonen. Se bossi, se kesti tosi kauan tapella sitä vastaan. Perkele! Tää tulee kestään ikuisuuden. Ei! Mulla olisi vaikka pleikkari kakkosen ohjaan tai ihan mikä tahansa. Joku sellainen, jolla mä pystyn niinku ohjaan tätä rasi... Ei, vittu! Tätä Razieli vähän paremmin ees. Mä en tiedä, miten mä voisin näitä vahingoittaa tätä mörköä. Mä luulen, että se taktiikka on... liittyy jotenkin noissa seinillä oleviin juttuihin, että mun täytyy joku niitä ammuskella, taikka sitten antaa sen hyökätä niiden kimppuun. Tuo katossahan näkyy tollasia... tommosia kuvioita, niin... Okei. Haha, I cannot be killed, oh shit.
Ei jumalauta tää. Okei, mä tuun ihan kohta takas, mä tarvitsen kahvia nyt. Vittu sentään.